Se on Suomi nyt terve. Jaloviina-aiheiset juomat jatkuu. Nyt on tämmönen matkaaja 2023 erikoisversio. Mä luulin alun perin, että tää matkaaja viittaa siihen, että on se olemassa se Jallu Around the World -ryhmä eri someissa, missä ihmiset ottaa kuvia, kun ne on juomassa jallua jossakin muualla kuin Suomessa. Eksoottisissa paikoissa. Se koko ideahan lähti siitä, että tuo Danny, iso D, Ilkka Lipsanen, joi jallua tuolla Kiinan muurilla. Ja siitä tuli joku lehtijuttu, oli joku lehtiartikkeli, missä oli kuva, kun se joi sitä jallua siellä Kiinan muurilla. Ja se oli jotenkin semmoinen, ilmeisesti, se oli niin ikoninen ja legendaarinen tilanne ja kuva, että sitä lähti tämä koko ilmiö on sitten, että Jallu Around the World. Ja se on ihan hauska ryhmä kyllä siellä. Jallu on päässyt hyvin monenlaisiin paikkoihin. Tykkään. Pitää itsekin ehkä tehdä joskus semmoinen vastaava kuva. Mutta joo, mä luulen, että tämä liittyy siihen, mutta ei liitykään. Tähtitaivaan alla 7 meren syleilyssä. Maailman ympäri purjehtija Tapio Lehtisen uskollinen matkakumppani SY Asteria pötkyttää tuolla jossain etelän ristin alla. 5000 metrin syvyydessä. Jaloviina matkaaja on kunniaosoitus Madagaskarin syvänteessä matkailuvalle Asterialle sekä suomalaisille periksi antamattomuudelle. Siinä maistuu suuren meren suola ja Madagaskarin mausteet. Nostetaan maalia suurelle seikkailijoille. Joo, juttuhan meni niin, että kun se Tapio Lehtinen oli lähdössä sinne maailman ympäri matkalleen, mikä siis jäi kesken, koska se joutui merihätään ja upposi sinne Afrikan Etelä-Karjalan seutuville se vene, niin se oli 10 litran tynnyri jallua, ihan normaali jallua. Ja se oli tarkoitus, että se jallutynnyri kiertää hänen mukanaan sen koko maailman. Ja sitten sen, kun reissu on tehty, niin se huutokaupataan se jallutynnyri pullossa sitten hyvällä hinnalla. Näin on tehty muissakin tämmöisissä yhteyksissä. Mutta nyt se on 5000 metrin syvyydessä se 10 litran jallutynnyri, niin se homma meni vähän hankalaksi sitten, niin sen kunniaksi on tämmöinen versio nyt tehty. Ja tämähän maksoi siis alkossa 22,95, 3,8 volttista ja litrahinta 45,7. Mä en ole ihan varma, onko tämä millään tavalla eroavainen sitten tuosta normaali jallusta, mutta mulla ei sitä ihan normaalia jallua nyt ole, mutta 1932 versiota tuossa on, mutta mä otan pienen referenssin tuosta sitten tämän jälkeen vielä, niin katsotaanpa, että onko se oikeasti eri lasku tämä. Mutta joo, tuo on ihan hyvää markkinointia sillä, että mä en itse asiassa tiedä, että milloin tää on tullut kauppoihin tämä matkaajaversio. Se vaan jotenkin tekkiin Alkon sivuille haun joskus. Mutta kaikki nuo jaloviina versiot, niin tuo on sattu siellä. Ja sitähän olikin melkein joka Alkosta. No ihan varma siitä, että onko tää nyt ihan uutta vai. Mutta sitähän ei ihan hirveästi ole aikaa tuosta, kun tuo upposi tuo. Siis maksimissaan vuosi. Kyllä tää jallulle maistuu. Olisiko tässä jotakin? Olisiko tää kuitenkin pikkusen jotenkin pehmeämpi? Ei ihan. Puuttu se pieni ärpäkkyys, mikä on siinä oikeassa perusjallussa. Yhdetään jallussa ainakin. Joo, tuo vanilja tuolla puskee jälkimaussa. Alko sanoo. Kullankeltainen, täyteläinen, kuivakko, lämmin, hedelmäinen, hunajainen, vaniljainen, kevyen kukkainen, tamminen. Joo, tuo hunajaisuus ja vaniljaisuus. Se on vähän semmoista, jonkunlaista semmoista erilaista makkeutta, semmoista vivahdetta, mitä en muista nyt, että onko siinä, ei minun mielestä ole siinä toisessa jallussa.
Nehän monesti kyllä vetää naamaa sikin partiskille semmoisena sottityyppisenä, sitä ei ihan kauheasti analysoi. Mutta maistetaanpa tota, mulla on tämmönen jostakin vanhassa testistä tämmönen Jolovina 32. Tämähän on myös niinku, tää on se alkuperäinen resepti muista ilmeisestikin, millä sitä Jolovina yhtä tähtä on tehty. Tääkin joku rajoitettu erä, niin mä en oo ihan varma, että onko tää mitenkään erilainen. No, nyt se selviää, että näyttääkö se kuitenkin vähän eri kuin tuo toinen. Miten sitä nyt mennään? Kyllä nuo melko samannäköisiä on. Niin mä oon tuota referenssijuomaa joksi. Kyllä sitä vähän niinku uupuu tuo just tuo hunaja vanilja vivahde. Joo, tämä on huomattavasti makeampaa tämä matkaaja versio. Joo, on näissä eroa, on näissä eroa. Joo, tuohan tuo merellä juoman tai viina kypsyttäneen tuolla tynnyrissä, niin sehän on vanha konsti, sitä on tehty niinku tuota viskien kanssa paljon ja tämmöstä näin, että tämähän oli vähän tämmönen PR-temppu tietenkin, mutta se ei liity varsinaiseen juoman tuotantoon, mutta se kuitenkin se merikypsytys, niin se on semmonenkin on keksitty jossakin päin maailma. Joo, tämä on ihan hyvä. Ei ollut paha ollenkaan tämä matkaaja. Ihan hyvä se on tuo 32-nenkin. Joo. Tuota noin, niin että ei tuo nyt niin hyvä, että se hyvyyslistalle pääsi, mutta ihan kelepoa juomaa ja jalluksi tunnistaa. Ehkä se jallumaisuus on vähän enempänä tässä 32-versiossa, mutta tuossa taas, niin joo. Joo, mutta ei pahuuspistetä tai hyvyyspistetä ei tällä kertaa tullut kumpiakkaan. Tämä on semmoinen väliinputoaja perusviina. Mutta ihan mielenkiintoinen juttu taas. Morjesta.